No niin, se on taas kepupaketti. Nyt tällä kertaa puhutaan kesäkuun kepupaketista, mikä tuli tuossa hiljattain vihdoin näitä tuli taas. Ja täältä sitten ilmeisesti puuttuu vaisto-ohjeet, mutta Van Schurkin Three Oaks ei ole tuttu entuudestaan. Sitten meiltä löytyy, mitä tässä lukee, Girl Scout Cookies, Hemp Pale Ale, mielenkiintoinen. Rosebank Brewing Company, ahaa, laageri, tuntematon vaimo itselle. Sitten on samaa ja Francis Fowlilta uutta Red IPA. Tän keput muistaakseni on ihan hyviä. Toi meillä oli jo. Sitten Jack Blackilta uutta CPA Keippeä. Eli tätä näkyikin jossain kaupoissa, kun tässä meinasin kepua tilata, mutta en kai sitä ottanut. Karma Common Double IPA Frontier Beeriltä. Varmaan aika tiukkaa. Onko tää on vielä jotain, mitä me ei ole nähty? Olisiko ne siinä? Kyllä siinä oli kaikki. Tässä ilmeisesti nyt on luovuttu näistä maisto-ohjeista kokonaan, että niitä ei tällä kertaa ole.